Hyi helvetti. Mä en tiedä miksi toi yllättää. Vittu, älkää lähettäkö tällaista. Vittu. Tää on oikeesti, tää on. Siis... Ei voikaan. Ei vittu. Älkää vittu lähettäkö tällaista paskaa. Hyi jumalauta vittu. Hyi vittu, ja tää on vielä pitkäkin kuin saatana tää video. Pakko. Jumalauta. Ei. En mä voi kattoo tällaista saatanan paskaa. Oikeesti. Vittu, hyi vittu. Äkkiä saatana pikkukakkonen näkymä. Siis, nyt te ootte ilmeisesti saanut sen mun heikon paikan tässä selville.